Se ei ole tuo punainen. Se on ehkä Punaisen torin punainen. Saksalainen pikkukone parkissa Kremlin edessä. Tai se on tiipetiläisen munkin karmoliinin punainen. Tai sitten se on punaviiniin kastetun pokkarin punainen. Talviomenan punainen. Pelastuslaitoksen punainen. Hirsitalon punainen. Se on punainen kuin ostamisen vimma. Se on punainen kuin taivas, kun maalitehdas palaa. Olisipa se sinun värisi. Tai ehkä värisi on mieluummin Berliinin sininen. Se on Salosen autokorjaamon sininen. Saharan Tuarekin sininen. Se on jään sininen ja siinä on reikä. Se on Kittilän yötaivaan sininen. Sininen kuin kitanes tupakka-aski, jossa mustalaisnainen tanssii. Se on Alakulon sininen. Unennään sininen. Olisipa se sinun värisi sittenkin. Ei se sittenkään ole sininen. Se on taatusti valkoinen kuin maito. Se on valkoinen kuin leipäjuusto. Se on valkoinen kuin Pepsodent. Tomusokerin valkoinen. Valkoinen katkoviiva ajoradan keskellä ja tanssii. Se on nurinniskainen valkoinen, paitsi että se on musta. Se on musta kuin veltosti kättelevä saatana. Se on musta kuin lentokoneen pimeä laatikko. Se on musta kuin ylipainoinen tyhjä kaivo. Musta nälkäinen pantteri. Se on musta jano. Musta. Ei musta voi olla sinun värisi. Sinun värisi on varmaankin auringonkukan keltainen. Se on Bornholmin hiekan keltainen. Keltaisen kirjaston keltainen. Se on Fonekton luettelon keltainen. Se on keltainen sinappi juuston päällä. Saframin keltainen. Se on lumileopardin silmä. Voi kun se olisi sinun värisi. Minä tiedän, sinun värisi on sittenkin kultainen. Se on Aztekien keskusmuistin kultainen. Se on sulatetun kääntöpiirin kultainen. Se on kultainen rannekello stand-up-koomikon ranteessa. Se on kultainen kuin hämähäkin seitti aamun kasteessa. Kultaisin noutajan kultainen. Se on kultainen kuin Kleopatran kieli. Mutta kultaseni, kaikkein tähän kultaan ei minullakaan ole varaa. Sanotaanko, että se on sittenkin metsän vihreä. Se on vihreä kuin kuparin patina. Vihreä kuin homehtunut juusto. Se on sammalen vihreä. Se on kuusen vihreä. Se on lumpeenlehti. Se on meidän keittiön seinäpaneelin vihreä. Se on vihreä kuin absintti ja poissaolo. Se on vihreä kuin pesukoneessa käytetty taala. Se on vihreä kuin koulupoika ilotalossa. Se on vihreä kuin Suomen lippu.
olkoon se siis sinun värisi. Ja minä tulen sinun vihreyteesi, kastelemaan sinun vehreyttäsi, täyttämään sinut vihreällä. Ja minä saarnin sinut, sammaloin sinut, sanioin sinut ja vihreän katveeseen sinä uuvahdat uneen. Ai sinä sanot, että se on violetti. Minä sanoin alusta lähtien, violetti on sinun värisi. Ha ha ha.